Tervetuloa meidän kevätmatkalle. Se alkoi Jokelasta. Lensimme Alicanteen, jossa meidän auto oli valmiina. Sieltä sitten jatkoimme Espanjaa kiertäen. Meillä oli pyörät mukana ja aina välillä poljimme niillä ja välillä autoilimme. Toki maistelimme myös viiniä. Ja matka alkoi Alicantesta ja ensimmäinen sitten siirtymä oli tuonne Nerjaan, jossa kävimme muun muassa tutkimassa tippukiviluolia. Ja sieltä sitten pyöräilimme myös alueella ja siellä on tämmöinen akvedukti, eli tämmöisiä Rooman vallan-aikaisia vesijohtosysteemeitä. Kulkupyörä oli kyllä todella kiva väline liikkua tuolla. Sitten maailman suurimpia kuluvia tippukiviluolia käytiin ihmettelemässä Nerjassa. Suosittelen vahvasti, jos tuolla päin liikutte, niin kannattaa käydä tutustumassa. Espanjassa huhtikuussa keli oli lämmin ja niinpä päivän päätteeksi kylmä olut maistui maukkaalta. Tässä hieman pyöräreittiä. Sitten jatkoimme matkaa Sevillaan, mutta keksimme, että käymme katsomassa Alhambran linnutuksia. No, siellä oli niin paljon ruuhkia, että ei me saatu lippuja sisälle linna-alueelle, mutta ulkoapäin katsottiin. Ja sieltä sitten jatkoimme matkaa kohti Sevillaa. Ja tässäpä niitä Sevillan nähtävyyksiä hieman kuvien muodossa. Ja keli oli edelleen lämmin ja aurinkoinen. Niinpä reissumiehellä oli shortsit ja reppu. Ja välillä piti toki nauttia vähän välipalaa. Sitten kävimme katsomassa kadulla Flamingo-esitystä. Flamingo. Ja taas kaiveltiin reppua. Sevillasta matka jatkui Avilan kaupunkiin. Avilan Teresa on tämmöinen kuuluisa katolisen kirkon naispyhimys. Ja Avilasta oli kyllä hienot maisemat, kuten kuvista näkyy, ja kevät teki tuloaan. Ja Avilasta sitten matka jatkui kohti Bilbaon kaupunkia, jonne saavuimme, en nyt muista enää päivämäärää, mutta saimme sieltä hienolta paikalta leirintäalueelta majoituspaikan ja kiertelimme kaupunkia, ja Guggenheimin museo on kyllä ehdottomasti kaupungin yksi semmoinen nähtävyys, joka kannattaa käydä, kun Bilbaossa liikutte. Tässä joitakin kuvia tuosta museosta. Ja kaupunki oli viehättävä. Siellä olisi voinut olla muutaman päivän lisääkin, mutta päätimme sitten jatkaa matkaa. Sitten matka jatkui Bilbaosta Ranskan puolelle ja Bordeaux viinialueelle. Kävimme 3 eri viinitilalla ja tutustuimme samalla viinin viljelyyn ja viinin valmistukseen ja osallistuimme esittelykierrokselle. Tässä meille kerrotaan. Ja tässä on kartta, jossa viiniä viljellään ja maaperällä on tärkeä merkitys. Bordeauxssa on myös suomalainen viinitila ja pääsimme tutustumaan sinne. Tässä hieman viiniköynnöstä ja tuon suomalaisen viinitilan viehättävä piha-alue. No sieltä sitten jatkomme Ranskan halki. Olimme Pariisin pohjoispuolella leirintäalueella yötä, kun ei mahduttu siihen Pariisin lähelle. Kevät teki tuloaan ja
pienten ranskalaiskylien läpi ajeltiin ja ne on todella viehättäviä. Sitten tulimme Lillen kaupunkiin ja sehän on tunnettu muun muassa näistä suklaakonvehdeista ja kaupunki on todella kaunis ja viehättävä muutenkin. Tässä muutamia kuvia siitä ja sitten me jatkoimme matkaa kohti Belgiaa ja kohti Hollantia. Meillä oli alun perin tarkoitus tehdä tämmöinen tulppanimatka, mutta se siirtyi sitten edelliskeväältä. Nyt pääsimme katsomaan, että miten tulppanit loistaa ja kyllähän ne loistikin, niin kuin kuvista näkyy. Pyöräilimme tuolla isolla alueella ja se oli todella hyvä liikkumisväline. Sitten matka sieltä jatkui Saksaan ja sitten toki kun alkoi parsa-aika, niin pääsimme maistamaan myös herkullisia parsia. Ja tässä sitten pysähdyimme Magdeburgin kaupungissa ja siellä oli kiva leirintäalue. Ja vähän pesimme pyykkiä ja maistamme taas parsaa. Sitten matka jatkui. Tässä on jo loppumatkasta karttakuvaa, mutta seuraavaksi mentiin Puolaan ja sitten Poznan on kaupunki, jossa pysähtyimme ja sekin oli todella viehättävä kaupunki. Erikoisuutena taistelevat vuohet, jotka tiettyyn kello 12 tornista tulevat ulos. Ja Puolasta sitten jatkoimme Poznanin kaupungista sitten tuonne kohti Vilnaa. Ja siellä meillä oli ehkä reissun kallein ateria, mutta todella hyvä. Ja Trakain linna on siinä Vilnan vieressä ja kävimme sitä katsomassa. Ja niinpä sitten loppumatka alkoi häämättä ja tulimme kotiin heti vapun jälkeen.